Tota nyt hoidetaan tää sammas läpi ja katsotaan mitä täällä on. Mikä mittari toi on? Kakkonen vai hetkinen? Kakkonen. Joo. Nyt on käyty PV Varsinais-Suomessa.
Joo, lähdettiin tänään tänne vitu Lohjanjärven ympäri reissulle ja tälle. Ja päätettiin sitten tulla käymään tässä Varsinais-Suomen rajalla, kun oli niin lähellä. Nyt me saatiin taas helvetin hyvä idea lähteä, me käydään Salo. Tästä on 40 kilsaa sinne vielä, että me ollaan nyt 40 kilsaa tultu. Saa nähdä mitä PV kestää, mutta me lähdetään vittu Saloa. Niin, tosiaan siis. Tossa oltiin kuvaamassa sitä... Niin. Sitä kylttiä. Joo, Lohja olisi jossain täällä. Ollaan nyt jossain tän kohdalla ja tuo on käynyt repussa näköjään irti. Mm. Tästä vie tuonne noin. Siellä on määränpäin. Ei saa kuin... Oi vittu. Saatte, mä ajattin tää matka. 15 minuuttia. Niin ja sit sä et tiedä miksi kohti se on tossa. Mulla on muuten pudonnut toi ketjuvaahain toi. Mulla on pudonnut toi mun ketjuvaahain pois. Mitä kun olis ainut 80 kilsaa ilman sitä? Kumman kaipaan me halutaan olla?